Suomi pääsi esittelemään EU-puheenjohtajuuden tavoitteita sekä suomalaista ruokaa ja kulttuuria Saksan liittopresidentti Frank-Walter Steinmeierin kesäjuhlilla Berliinissä. Tällä kertaa edustajana nähtiin muun muassa huutajat kuoro, joka on yksi liittopresidentin suosikeista. Hän oli valtiovierailulla noin vuosi sitten Suomessa, Helsingissä, kävi myös Oulussa, tutustui laajasti suomalaiseen yhteiskuntaan, koulutukseen, meidän kouluihin ja myös huutajiin. Tämä on aivan hirvittävän hieno juttu Suomelle. Valtava näkyvyys. Eilen 4000 kutsuvierasta ympäri Saksaa. Tänään odottaa 15 000.